maaliin asti. Toisessa päädyssä, nimenomaan päädyssä, mihin Kovottari tällä hetkellä puolustaa. Siellä näyttää olevan Kovottarien faniryhmää rumpuineen paikalla. Meininki on hyvä, STVK-areenalla naisten korisliigan finaalit käyntiin. Pallo Lindalotto Lehtorannalle. Ja hyökkäystä rakentelemaan Pekka Zakira Rice. Pöytää Lehtoranta. Rice tarjoilee screenia, Lindalotto Lehtoranta katsoo optioitaan, uhkaa menetyksellä. Zakira Rice irto pallossa vastasi Tembella. Zakira Rice onnistuu Rashida Tembellan yli viimeistelemään ja Pekka johtaa 2-0. Kuisma. Tembella. Muina screenaamaan Taylor Dearia ja Tembella tarjoilee vielä palloscreenin perään. Tweena. Kolmonen ilmaa. Kyllä vain! Sarah Tweena naulaa ensimmäisestä yrityksestä kaaren takaa. Sarah Tweena, joka pääsääntöisesti topoa vastaan, hyödysi kokoaan nimenomaan postissa. Ja oli fyysisesti hankala matchup kyllä, kun Lindalotto Lehtorannan vastaus Kuismaa vastaan ei onnistu. Pitkälevi palo Rashida Tembella. Tembella vastaan Lehtorantaan, Tembella saa pallon takaisin, Tembella pyörähtää veivaa ja viimeistelee loistavat harhautukset Amy Davenportia vastaan, pallo koriin, vierailijat Kovottaret 5-2 johtoon. Davenport, Roosa Lehtoranta, Zakira Rice, ball screen motionia juostaan. Rice poppaa, heittää, ei lähimaillakaan ja pitkä levypallo, mutta poppaa itse asiassa aina päätyrajan yli. Pallo hipaisee eturautaa ja sen jälkeen siihen ei kukaan käsiksi pääse ja näin joukkue puolustus levypallo lopulta Kovottaret. Tembella. Tweena. Tweena käyttämään Tembellan screeniä, pallo ulos. Kuisma kolmonen ilmaan ja pankin kautta pohjaan. Fantastinen startti Kovottaret. Lindalotto Lehtoranta. Odottaa Roosa Lehtorannan vapautumista, ojentaa hänelle pallon takaisin. Roosa Lehtoranta ja Davenport palloskin ja pelaamaan ja Roosa Lehtorannalle hyökkää ja virhe. Siellä aika kova kontakti tapahtuu ja vähän siellä tosiaan Elli Salovaara keräilee. Toivottavasti kaikki ok kontakti. Oli ikävän näköinen, mutta Salovaara pystyy jatkamaan onneksi näin. Dear. Taylor Dear vasempaan laitaan ja sen jälkeen Tembellan palloscreenia käyttämään. Dear uudestaan pelaa palloa kohti Tembellaa tai oikeastaan tuonne kulmaan keskittää tuo pallo ja sen jälkeen toinen keskitys toiseen laitaan ja se ei nyt ihan nappiin mennyt. Tämä pallonhallinta Kovottarilta. Pekka pallo päätyrajalta. Naomi Davenport päätyrajaa avaamaan. Lehtoranta hyökkäystä käynnistää. Lehtorantaan saa niskasfeedin Oravakankalta. Oravakangas katsoo optioita, kun löytää se Kira Ricein. Rice torjutaan. Hieno puolustus Tembella. Ja pallo sivuraen yli. Pallo jää Kovottarille. Vai? Ei. Korjataan. Pallo jää pikemminkin Pekalle. Hyökkäysaikaa 9. Oravakangas avaamaan sivurajaa. Lehtoranta. Rice tarjoaa screen ja Lehtoranta flow 3 ei pysty viimeistelemään, eikä on nyt Zakira Rice kaapallon palloa viimeistelemään. Toiseen suuntaan Taylor Dear. Dear. Tweena kolmonen. Tällä kertaa eturautaan pitkä levypallo. Lopulta Roosa Lehtorannan kautta yli. Horns ylös on näyttö Freemoodilta. Penkiltä. Kuisma yrittää vapautua Tembellan pallottavasta screenistä. Pallo suoraan kuitenkin screenaalle Tembellalle. Dear kolmonen ilmaan. Se jää eturautaan Zakira Rice levy pallossa. Rice pallo vierelleen Davenportille. Davenport Lehtoranta. Zakira Rice laitaan Oravakangas. Zakira Rice tarjoaa screenia. Oravakangas pankin kautta ei tällä kertaa. Tembella levy pallossa. Tembella työntää. Katso optioita, löytää Tweena, Tweena ulos, kolmonen ilmaa, mutta tällä kertaa rautoihin ja levypallo pomppaa Ricein kautta yli. Hyvä paikkaa saatiin Salovaaralle, rankkari kolmonen, mutta tällä kertaa heitto takaa rautaan. Sarah Tweena avaamaan päätyrajan. Tweena, Tembella, Kuisma, kolmonen ilmaan. Takarautaan, levypallo Tweena, Tweena vielä ja hyvä puolustus Naomi Davenportilta. Rice.
Lehtoranta ohjeistaa, että pelaa pallo toiseen laitaan. Handoffin hakee Oravakangas, Davenport kolmonen. No nyt tuppua, ei ole Davenport. Ero puolittuu. 5-8 tilanne. Timbilla. Tweena. Paljon tilaa annetaan Sear Tweenalle. Pallo sisään Timbilla. Timbilla vastaan Rice. Kaatuva hyppäri ilmaan ja pohjaan. Tämä lähes yhdeltä jalalta lähtevä kaatuva hyppyheitto on kyllä erittäin tyylikäs, mitä Rashida Timbilla viljelee. Davenportin seuraava kolmonen tällä kertaa rautoihin. Timbilla levy pallossa. Timbilla työntämään palloa ylös. Löytää Tweenan. Tweena haastaa ja Davenport rikkoo. Kaksi vapaa heittoa Sear Tweena. Molemmat joukkueet vaihtavat Sandell ja Freemoodin kentälle Kouvottarilta ja vuorostaan Pekalta Ingaure Kova sekä Lotta Vehkaako Aho Parketille. Tweena. Naula ensimmäisenä. Sear Tweena. Ennen siis Hawaiin yliopistoa käynyt pelaajaa. Naulaa molemmat. Ja nyt kentälle lopulta Sandell, hän Tweenan korvaa. Davenport hyökkäystä starttaamaan. Avausjakso kohta puolessa välissä. Lehtoranta hakee pallon. Tyhjällä pallossa kykenee pelaamaan. Lehtoranta hypäri ilmaan. Ei juppaa. Levy palloon. Ja kuitenkin Davenportille. Naomi Davenport onnistuu. Pekka pelaa paljon tätä niin kutsuttua ball screen motion peliä. Eli tätä tyhjän laidan palloscreenia ja jatkuvaa ikään kuin sellaista. Sitä voidaan pelata niin monta kertaa kuin hyökkäysaikaan ikään kuin. Tai tipkaa kun hyökkäysaika vaan antaa luvan, kun Kouvottaret menettää Vehkaako toiseen. Päätyy Vehkaaho, hieno viimeistely. Loistava nopea hyökkäys Pekalta, salaman nopeasti kentäpäädystä toiseen ja ero kaventuu kolmeen. Freemoodi, Timbilla, Puisma odottaa Rashida Timbillan screeniä. Kaisa Puisma ympäri ilmaa, ei onnistuu ja levypallo on kuitenkin Kouvottarille. Sandell. Saara Sandell katsoo optioitaan, ottaa kolmosen lopulta sen rautoihin. Hyvä puolustus Pekalta. Davenport. Haastamaan Timbilla. Hieno inout, harhautus, mutta sen jälkeen hukkaa pallon päädystä yli. Harhautus kaunis, mutta sen jälkeen pallo karkaa. Ja vaihto taas Kouvottareilta kentälleen. Jasmine Blomfelt. Timbilla. Tuplapalloskriiniä tarjotaan. Timbilla katsoo optioitaan, löytää Blomfelt. Uudestaan Rashida Timbilla. Ulos Freemoodi. Kolmonen ilmaan. Pohjaan! Terve! Roosa Freemoodi suoraan kuljetuksesta. Pieni lantion pudotus siitä. Terävä kolmen pisteen ponnistus ja sinnehän se menee. Lehtoranta ei haekaan handoffia, mutta saa lopulta pallon. Pelaa pallon rullaukseen ja hieno viimeistely. Ingaure Kovalta slippauksen jälkeen ja eroa neljä. Tweena tulossa seuraavasta katkosta kentällä. Timbilla pyörähtää kaatuva heitto tällä kertaa raudoista pihalle. Davenport levy pallossa. Davenport Lehtorannalla. Lehtoranta screeni vaihdetaan. Postiasema ottaa Orenkova. Orenkova kättä vastaan ja virhe myöskin vihelletään, kun Kais Puisman käsi sinne selvästi Orekovan käsivarteen osuu. Kouvottaret vaihtaa kentälle Rashida Timbillan. Lisäksi ensimmäistä kertaa tänään numero 4 Henrikka Vähäuski. Vapaa heittoviivalle Orehova naulaa ensimmäisen. Toinen vielä Orehova. Näin 2-2 tarkasti heittävälle Orehovalle. Ja eroa myöskin nyt enää kaksi pistettä. Tweena.
vähän uski katsoo optioitaan, ojentaa handoffin Freemoodigille. Freemoodig näkee, että hänen screenistä, käyttämästä screenistä mennään ali, mutta hän jatkaa peliä Blumfeldille. Vähän uski uudestaan Freemoodig rullaukseen, hypäri ilmaan, takarautaan. Hyvin sinne koko hyökkäys ehkä käytettiin, mutta lopulta tuo heitto takarautaan. Toiseen suuntaan mennään Vehkaaho, Davenport. Aina laitaan Lindelotta Lehtorannalle asti, joka käyttää tyhjällä screeniä, mutta hieno myöhäinen vaihto Kouvottarilta. Loistavasti suoritettu palloskriinipuolustus. Ja kentälle palaa Shaquir Rice sekä myöskin Sara Rokkanen parketille. Kentältä pois Lindelotta Lehtoranta. Ja Rashid Etsimbella vuorostaan palaa parketille korvaten Sandellin. 2.58 avausjaksoa jäljellä. Rokkanen avaamaan päätrajan. Sara Rokkanen katsoo optioitaan. Löytää Orehovan. Orehova kolmonen ilmaan, kolmonen pohjaan. Pieni lämmittely vaparilta hetki sitten ja sen jälkeen palloa rohkeasti ilmaan. Sinne menee Pekka ottaa johdon. Zembella leikkaukseen. Twina pystyy viimeistelemään. Upea koppia viimeistely. Rokkanen haluaa pelata Ricelle sisään. Siinä se myös toimitetaan. Rice. Kentälle tullut Petra Noponen pallon kanssa löytää Shaquir Ricen. Upea puolustus Zembella. Ja irtopallo jää lopulta Kouvottarille. Zembella. Laita. Blumfeld. Zembella. Sisään Twina. Ja Twina rikkoo Petra Noponen. Salovaara kentälle. Avausviisikossa ollut Salovaara nyt. Huuri käytetty ja ei muuta kuin takaisin parketille. Zembella. Ulos. Vähän uski. Odottaa vielä Twina vapautumista. Päätteräin suuntaista screeniä tarjoaa Zembella. Näin haastaa Sarah Twina. Nousee hypäriin. Ja noulaa sen. Kova kuppi Sarah Twinalta. Kouvottaret johto 3. Petra Noponen leikkaa yläkautta läpi ja pallo lopulta Rokkaselle laitaan. Rokkanen päätraja haastoon, nousee floatteriin ja viimeistelee. Kova viimeistely Sara Rokkaselta. Twina. Zembella. Hypäri ilmaan. Hypäri rautoihin ja puolustus levypallossa Orehova. Noponen. Orehova kääntämään. Läpileikkoon Vehkaaholta. Sara Rokkanen hakee pallon aika keskellä kenttää. Tämä tyhjälainen screen lopulta pelataan. Hyvä haasto Rokkanen! Ansaitsee 2 vapaa heittoa. Sara Rokkanen viemään Pekka jälleen johtoon. Hyvä haasto Sarah Twinaa vastaan. Ja samalla Taylor Dear palaa parketille. Korvaa kentällä Freemoodigin. Sara Rokkanen. Naula ensimmäisenä. Sara Rokkanen, jolla myöskin Susi Ladies-otteluita löytyy. Oli tosiaan noissa edellisessä kahdesta vaiheessa, niin toisessa ottelussa myös kokoonpanossa. Paperit säkkiin ja Pekka johtoon. Dear. Zembella kääntämään. Zembella. Hyvä leikkaus Twinalta takaoven. Sen jälkeen Twina yrittää parkkeerata sinne Petra Noposta vastaan, kun oma valinta Zembellalta ei onnistu. Zembella ensimmäisestä. Pelaa pallo vielä ulos. Hyvä pallo liike, mutta erinomainen katkaisu. Vehkaaholta Zembella. Vastaan Rokkanen. Zembella ulos. Kolmonen ilmaan rautoihin. Zembella hyökkäys levypallossa. Ja virheessä Shaquir Rice. Se on Ricen ensimmäinen. 4. joukkuevirhe Pekalle. Kouvottarilla 2 joukkuevirhettä. Kummallakaan joukkueella ei ole pelaajaa vielä 2 virheessä. Joten virhevaikeuksia ei vielä ole. Petra Noponen kentältä pois. Lehtoranta. Kentälle nimenomaan Lindelotta Lehtoranta. Ensimmäinen pohjaan. Rashid Etsimbella. Toinen ohi. Pitkä levypallo kuitenkin Zembella.
Sen pelaa. Vastaan Ore Hova. Hieno puolustus Ore Hovalta. Lehtoranta. Poikkikinen syöttö Rokkaselle. Rokkasen kolmonen. Rahaa! Loistava transition hyökkäys Pekalta. Lindelotta Lehtoranta löytää Sara Rokkaseen. Rokkanen laittaa kolmosen säkkiin. Hieno 2-1 hinnalla. Kellon käyttö myöskin, kun 13 sekuntia ja eroa hyökkäiseen pelikellon välille. Vähän uskin vastaus. Ei osu. Levypallot sen pelaa. Sen pelaa vielä korin alle. Löytää Sarah Tweenan. Ja Tweenan tuo kouvottaret taas pinnan päähän. Viimeinen hyökkäys Pekka. Jakir Rice. Jättää pallon Lehtorannan. Lehtoranta käyttämään Ricein screen ja Lehtoranta omaa ratkaisuunsa ja pehmeä kosketus. Levy kautta flotteri pohjaan. Pekka tekee 25 pistettä avausjaksoa lopulta. Vähän ehkä yski Pekalla kone tuohon ottelun alkuun, mutta lopulta 3 pisteen johto toiselle jaksolle mentäessä. Keskelle keksittyä podcastit, jotka löytyy siis Suplan vamaan Salovaara. Kouvottaret pallo. Kentällä Salovaara, Deer, Tembella, Huisma ja Tween. Rice. Ulos Tween. Ja lähellä menetystä. Kouvottaret ja se menetys tuleekin. Naomi Davenport riistossa, Pekka viisikko. Rosa Lehtoranta, Naomi Davenport, Jakira Rice. Sara Rokkanen ja Lindelotta Lehtoranta, Rokkanen jälleen! Toinen kolmonen Sara Rokkanen. Ja eroa 6. Deer. Hyvä käsien käyttöön Jakira Rice. Jaha, siellä Lehtorannat törmäävät toisiinsa, mutta toisessa kenttäpäädyssä on kuitenkin Naomi Davenport viimeistelemässä. Kaikki ok, Lindelotta ja Rosa pystyssä, ei muuta kuin jatketaan. Pekka venyttänyt johdon jo 8, se on ottelun suurin johto heille. Ja väärä screeni, Taylor Deer. Sivurajaa avaamaan Naomi Davenport. Lehtoranta. Lindelotta Lehtoranta katsoo, kun Rokkanen screenaamaan Rice ja selkeä Rokkanen vapautu Davenportin screenistä. Hyvin rikkoo Salovaara tuon Rokkasen käyttämän palloscreenin, kun Roosa Lehtoranta jatkaa tätä 3 pisteen heittoshowta Pekalle ja johto venähtää 11. 3-3 2 minuutin sisään. Ja Pekka on ottanut pelin haltuunsa. 11 pisteen johtoa, 33-22. Supla Plussalla tosiaan vuorostaan on kuunneltavissa muun muassa urheilun äänet, podcast-sarja tai äänikirjasarja, ja siellä tosiaan kotimaisen urheiluhistorian legendaarisimpia selostajia kertomassa tarinoitaan. 6 kappaletta jo tullut, 6 osaa, niitä tulee yhteensä 14 ainakin tähän ensimmäiseen versioon, ja siellä jaksot, jotka jo tulleet siis, ovat Tapio Suominen, Jussi Eskola, Petti Salmi, Antero Mertaranta, Jari Herman ja viimeisimmässä Bror Erik Bubi Wallenius. Näin päästään jatkamaan kouvottarien aikalisän jälkeen. Tembella pallon kanssa haastaa Ricea. Pelaa pallon ulos. Salovaara harkitsi heittoa. Haastaa kuitenkin Rosa Lehtoranta, mutta menettää. Taisi olla Lindelotta Lehtoranta, joka pallon irti tökkäisi. Sara Rokkanen, tämä syöttö huolimaton.
Sween pystyyn, sen pelaa korin alle, Salovaara ennättää viimeistelemään. Herro kaventuu taas yksi numeroiseksi, Lindelotta Lehtoranta. Roosa Lehtoranta, Ricein screeni. Roosa Lehtoranta ei löydä heittotilaa, mutta palauttaa pallon Shakir Riceille. Rice ei. Jaha, huolimatonta pallon käsittelyä ja syöttelyä ja lopulta näin on pidämme Fortreista puissa ja viimeistelemässä. Tsempel. Deer takaisin ulos Salovaara, Tsempel. Vaikea syöttö haku Kaisa Kuismalta ja tämä suoraan päädystä yli Rashida Tsempelaa siinä haetaan. Pelikarhut nostaneet puolustuksessa tasoa ehdottomasti. Ei voi sanoa, että se on aggressiivisempaa, mutta se on tarkempaa monessa mielessä. Nimenomaan kenestä autetaan, kuinka paljon autetaan ja sitten ikään kuin ollaan aktiivisia tietyissä tilanteissa. Esimerkiksi käsien suhteen tullaan tökkimään pallon käsittelijöiden kuljettamista ja vaikeuttamaan nimenomaan tuota korille ajamista. Ricein hyppy ei tohi. Tweena pyörähtää ja pystyy viimeistelemään. Kova kuppi Sarah Tweena. Lindelotta Lehtonen. Rokkonen. Davenport. Lehtonen. Poppiin. Naomi Davenport. Kolmonen. Se on pitkä. Salovaara katsoo optioita. Salovaara onnistuu! Davenport laitaa Rokkanen, Lindelotta Lehtoranta vapautuu Ricein screenin, sen jälkeen Rice tarjoaa vielä palloscreen ja Rice hypäri ilmaan. Hypäri rautoi. Tämä heitto kelpaa kyllä kouvottaminen pitkässä juoksu, mutta tämä vuorostaan ei, no! Tällä kertaa Rice ohi ja levipallo lopulta Tsempela lähellä virhettä Rice ja sieltä se myös viheletäänkin. Se on Ricein toinen. Orvakangas vehkaa, Aho ja Orehova tulossa kentälle Pekalta. Freemoodi avaamaan sivurajaa. Sitten menee avaamaan Kuisma ja Freemoodi palloa ylös tuo. Avaavaa screeniä tarjoaa Tweena. Ja se nyt ei tiedä mitä juostaan, no lopulta se peli selvesi. Freemoodi näin haastaa Tweena, Tweena hypäri ilmaan, Tweena hörps! Herro kaventuu viiteen ja näin joutuu vuorostaan Pekka reagoimaan aika lisällä. 5.52 ottelun avauspolliskoa jäljellä. Samanaikaisesti myöskin pelataan miesten korisliigan välieriä. Siellä toinen välierä kohtaaminen Kataja Basketin ja Salon Vilppaan välillä. Siellä Tapio Suominen äänessä Joensuussa. Vilpas johtaa siis ottelusarjaa 1-0. Pekka, joka on siis usealla maajoukkuepelaajalla varustettu joukkue. Vuodesta toiseen tuo ennakkosuosikki tietenkin nyt ollut. Oikeastaan tuon Kätsin aikakauden jälkeen niin Pekka otti sitten valtikkaan itselleen ja on sarjaa dominoinut, mutta HBA Märsky todenteolla heidät haastoi. Ja nyt vastassa Leijonpit puhtaasti vetänyt Kouvottaret, kun hieno leikkaus ja upea viimeistely Vehkaaholta.
Vehkaaho leikkaa. Virheessä lopulta Freemoodig ja se on hänen ensimmäinen bonusvapaaheitto heittämään Vehkaaho. Näin, 3 pisteen suoritus. Tosiasia, Lotta Vehkaa. Freemoodig. Vähän vaikeuksia tätä Vehkaa on painetta vastaan. Niin on myöskin vähän uskiin. Pallo mutta sisään kuitenkin Tuina. Hienoa tukijalan hyödyntämistä. Siinä hassutetaan Naomi Davenport aivan kassalle. Lehtona. Davenport. Handoffilla pallo eteenpäin. Orava kannas. Flotteriin ja vapaa heitto viiva. Virhe Jasmine Blomfeltille, hänen ensimmäinen henkilökohtainen. Ja nyt 3. joukkueen virhe Kouvottarille. Elina Oravakangas ensimmäinen kuitenkin takarautaan. Toinen vielä. Näin. Eroa 7. 1 piste viivalta. Morava kankaalta. Handoffilla pallo eteenpäin Blomfeltille. Blomfelt hukkaa pallon. Nyt aika ahtaa se tilaa ja Osminen Blomfelt yritti päästää. Hyvä puolustus Pekalta. Lehtoranta. Orehova. Handoffilla eteenpäin Vehkaaholle. Screeniä tarjoaa Orehova. Orehova poppaa. Hyvä ekstra syöttö. Naomi Davenport. Kyllä vain. Fiksua pelaamista Orehovalta. Poppaa, rotaatio tulee yhden syötön päästä Davenportista, ekstra passia Davenportilla. Kaikki aika ottaa tuo 3 pisteen heittoon Kuisma. Ulos, Tuina. Haastaa päätyrajalle. Pippaa pallon ilmaan ja matkaa vapaa heitto viivalle. Sarah Tuina. Kaventamaan eroa taas 8 ja kentälle palaa. Tai itse asiassa ei palaa, vaan ensimmäistä kertaa tänään kentälle Ella Salminen. Tuina. Tuina, nää ollaan ensimmäinen. Sarah Tuina. Toinen ohi. Puolustuslevy pallo Orehova. Orehova lopulta pallo itse tuomaan ylös. Orehova jättää pallon. Lopulta Vehkaaholle, joka peliä signaloimaa Lindelotta Lehtorantaa. Lopulta hyppyheitossa ei onnistu. Dynaaminen hyökkäys kyllä Pekaltaan. Niin sanottu pistooli lähtöön sen jälkeen. Lindelotta Lehtoranta käyttää pallottoman screenin. Saa pallo vielä uudestaan. Siitä vielä palloscreenin perään. Taylor Deer. Haastamaan Salmista. Pääsee peittiin. Ja pystyy viimeistelemään. Taylor Deerin. Ensimmäinen todella värikäs suoritus toistaiseksi. Kun 3. Orehova ei onnistu. Levypalloa. Vehkaaho. Vehkaaho. Tällä kertaa ohi. Ja kovaa vääntöä levypallosta. Ja virheessä myöskin lopulta Jasmine Blomfelt. Hänen toinen henkilökohtainen. Tosiaan kerrottakoon, että Davenport nappasi äsken muuten 3. henkilökohtaisen virheensä. Hän nyt siis tietenkin vaihdossa. Salovaara ja Sandell kentälle. Päätyraja avaamaan Oravakangas. Lehtona. Salmisen skriini. Lehtona. Ulos. Orehova. Haluaa, että Oravakangas tulee handoffin hakemaan. Orehova vielä leikkaukseen. Vehkaaho kiire tulee hypäri ilmaan, hypäri rautoihin. Kova levypallon kamppailu päättyy Kouvottarien voittoon. Lumpe. Deer. Sandell tarjoaa screenin. Deer. Takaisin nyt tää tunneliajoon päästä ja pyrkiä. Ei lopputulosta sen kannalta muuta kuin Oravakankaalle virhe. Se on 3. joukkueen virhe. Ensimmäinen henkilökohtainen. Lindelotto Lehtoranta vaihtoon. Roosa Lehtoranta kentälle. Ja
Oma Freemoodig korvaa kentällä Jasmine Blomfeltin. Deer. Freemoodig hand up fillet Tyler Deer. Ja tämä on virhe. Taylor Deer hakee siellä leikannutta tai rullannutta Rashida Tembelaa, mutta lopulta potku. Ja sivuraja. Kouvuttaret. Freemoodin avaamaan sivuraja. Samalla valmentaja Freemood kertoo Taylor Deerille, että mistä pitää lähteä. Tembela tarjoilee screenin. Deer, pieni ryhtimuutos, pahtaa korille ja viimeistelee. Hyvä pieni pyykähdys, joka jäädyttää puolustukseen nimenomaan Ore Hovaan tässä tilanteessa. Ore Hovaan toisen kenttä päätyy jättää pallon Roosalehtorannalle. Uusi screeni, Ore Hova. Rullaa tällä kertaa. Tembela hyvin kommunikoi vaihdon takaisin Deerin kanssa, kun pallon rullaukseen ei kuitenkaan pysty viimeistelemään tilannetta. Salminen ja pallo kouvuttarien kautta. Hyökkäysaikaa 5. Sara Rokkanen kentälle. Kokoa Vehkaahon. Huolimaton sisään syöttö. Ore Hova saa kuitenkin pallon. Ore Hova! Terve! Ore Hova onnistuu, hänen 10. piste ja Pekan johto 8. Näin haastaa Deer. Näin onnistuu Taylor Deer. Rokkanen. Käyttää palloskriinin. Nousee hypäriin. Ei onnistu tällä kertaa levypallokamppailun. Voittaa lopulta kouvottaret. Irrottaa pallo Deerille. Deer etukentälle. Deer hypäri ilmaan. Hypäri rautoihin. Roosalehtoranta läpsäisee pallon omilleen. Nimenomaan Sara Rokkaselle. Ja virheessä Salovaara. Se on 5. joukkue virhe. Eli Sara Rokkanen viivalle venyttämään johtoa mahdollisesti 8. Sara Rokkanen jo 10 pistettä kasassa. Paras pisteiden tekijä toistaiseksi Sarah Tweena, hänellä 18. Ensimmäinen Rokkanen onnistuu. Näin. 2-2 Rokkanen ja eroa 8. Tembela. Tembela laitaan. Freemoodi taakse. Salovaa. Heittoarraus vastassa Roosalehtoranta. Tippaus ilmaan onnistuu. Kova koppi Salovaara. Sara Rokkanen signaloi hyökkäykseen. Pelaa pallon lopulta sisään. Salminen. Roosalehtorantaan. Screenistä mennään alioteen. Roosalehtoranta antaa palaa Kaarelta. Ei onnistu. Irtopallokamppailuun voittaa Kouvuttare. Taylor Deer. Ja Oravakangas rikkoo. Se on 4. joukkue virhe. Nyt käydään keskustelua varmaan läpi. Onko normivirhe vai EU-virhe? Normivirhe. Eli sivurailla mennään. Sarah Tweena korvaa Salovaara kentällä. Ja Sakira Rice myös kentällä. Kuten myöskin Linda Lotta Lehtorantaa. Näin nämä aika lailla parhaat viisikot nyt parketilla. Toki Davenportilla nuo 3 virhettä, niin häntä nyt säästellään. Deer. Freemoodi, 3. Hyvästä rytmistä ja sinne menee. Ero puolittuu 3. Lehtoranta käyttämään Rice screeniä. Vippaa floatterin, ei kuitenkaan onnistu. Tembela. Laitaan. Sandell. Ja tilanteessa potku Ore Hovalle. Kustaa avaamaan palloa Freemoodin. Jos kouvottaret käyttää kellon hyvin, niin tässä saadaan 2-1 hinnalla mahdollisuus. Eli viimeinen pallonhallinta myös heille.
Beer. Kolmonen. Hieno hyökkäys, mutta kolmonen ohi. Roosa Lehtoranta levy pallossa. 11 sekuntia eroa hyökkäys ajan pelikellon välillä. Roosa Lehtoranta. Sisään Ore Holma. Pyörättää päätyyn. Löytää Lindelotto Lehtoranta. Ore Holma tarjoilee screeniä. Lehtoranta takaisin. Roosa Lehtorannalle, joka kolmonen ohi. Levypallo Sarah Tweeda. Viimeinen pallonhallinta Kouvottaren. Saako Kouvottaren kavennettua eron yhteen pisteeseen tai jopa tasoitettua viimeistä hyökkäyksestä? Selviää 8 sekunnin sisään Deer. Tuleeko kiire kohta, kun Deer haastaa? Ja tämä näyttää hyökkäin virhat, ja sitä se myös on. Eri mieltä oli Jonas Freemoodik tämän vihelyksen kanssa, mutta pakko sanoa, että näytti kyllä ihan oikealta. Pislaukselta vieläkö aikalisä? Pekka, kyllä vain. Se käyttää toisen ja viimeisen aikalisä avauspuoliskolta 1,6 sekuntia jää kelloon. Tässä on aikaa ihan laadukkaaseen koritekopaikkaan vielä. On jopa mahdollista ottaa nopea koppi ja yksi pomppu ja heitto, mutta siinä se pitäisi suorittaa erittäin sulavasti, mutta ehkä se paras optio on varmaan saada nimenomaan palloitu kentällä. Heittoharhautukseen usein hypätään, kun kellossa on niin vähän aikaa. Se voi myöskin olla erittäin hyvä tapa kalastella sitten vapareita, kun joukkueen virheet etenkin totta kai täynnä. Mutta tässä mahdollista ehdottomasti nimenomaan hyvään tonttiin vielä. Jatketaanko sivu vai päätyrajalla? Ja mistä se peli nyt jatkuu? Saara Rokkanen avaamassa peliä oman penkkinsä edestä ja Shakir Rice vuorostaan siellä päätyrajan takaa. No, ja sitä tässä nyt ihmetelläänkin. Ilmeisesti ei ihan mennyt signaali läpi, että mitä pelataan. Lopulta pallon Lindalta Lehtorannalle. Tähän ei kyllä ole aikaa. No niin. Siinä vähän sekaannusta selvästi pelaajilla, että hetkinen, miten tässä nyt haluttiin tämä peli toteuttaa ja millä pelaajilla. Se jatkettiin sivurajalla, kun luultiin, että jatketaan päädystä. No, ei kai siinä. Lopulta Pekan johto kuitenkin 3 pistettä, kun toiselle puoliskolle matkataan. Tasokas ensimmäinen puolisko. Kouvottaret aloitti todellisella ryminällä, mutta Pekka otti peli kontrolliin. Käväisi yli 10 pisteen johdossa, mutta lopulta Kouvottaret sai vielä eroa kavennettua. Vuorostaan Kaisa Kuisma, Sarah Tweeda, Taylor Deer, Rashida Timbella ja myöskin totta kai numero 12 Elli Salovaara. Eli sama avaus viisikko myös Kouvottarilla. Näin ollaan valmiina starttaamaan ja homma käyntiin. Pekka pallon ja Lindelotta Lehtoran antaa pallon kanssa. Lehtoran. Palauttaa pallon Roosa Lehtorannalle. Ore Hova ulos. Roosa Lehtoranta houdottaa. Screen ei itseasiassa korjata. Ore Hovahan ei elmutellut avaus. 5-3 ilmaa. Kolmonen pohjaan Ore Hova. Hyvä löytö Roosa Lehtorannalta. Pekka johto tuplaantuma tietenkin. Naomi Davenport oli avauksessa, mutta Davenportilla 3 virttinen Ore Hova. Hänen tilataan nyt kentällä. Ja Orava Kangas hukkaa pallon. Tai pikemminkin riistää pallon. Pallo on Roosa Lehtorannalle. Yritys Lindalotta Lehtorannalta, mutta myöskin Deerilta hyvä puolustus ottaa tuon tunnelin ja lopulta pois. Lindalotta Lehtoranta nousee, step back kolmoseen ei onnistu. Zembel, hypäri, ei. Toiseen suuntaan mennään. Roosa Lehtoran, postiin. Shakir Rice, hyvä löytö ja Ore Hova jälleen. Ore Hova 5 nopea pistettä hänelle ja ero kasvaa 8. Kuisma. Zembella, vaikea syöttö, mutta Tweenalta hyvä koppi. Zembella vastaa Rice. Kuisma, kolmonen ilman. Pohjaan! Kaisa Kuisma, tärkeä. Kaisa Kuisma naulaa ja kaventaa eron takaisin 5. Vuorostaan Pekka nyt pallon kanssa vähän huolimaton. Salovaara avaamaan sivureen.
Viisi ylös on Friburgin huuto. Pallo kääntää Kuisman kauttaan. Sama hyökkäys, mikä Pekaltakin itse asiassa löytyy, mutta Twinaa päättää haastaa sitä itse. Twinaa lattian kautta. Oikea käden vippaus ilmaan ei onnistu Salovaaralta, mutta Pekka ei saa palloa kontrolliin ja päädystä jatketaan. Twin avaamaan päätyrajan. Twin, Deer. Deer. Ei onnistu, mutta Sir Twin ei hänkään. Roosa Lehtoranta. Shakira Rice tarjoilee Spinia. Lehtoranta. Orehova. Syvällä kulmassa tämä tyhjä laida pallo Spiniin. Orehova ei kuitenkaan asemaan vielä ottanut. Nyt ottaa Lindulotta Lehtorantaa. Hyvin puistaa, puolustaa Sir Twin. Orehova kaaren takaa jälleen! Se on tiedossa, että Orehova on hurja heittäjä. Sen hän on myöskin tänään osoittanut. Twina haastaa Orehovaa ja pystyy viimeistelemään. Orehovalta ehkä sitten tässä kenttäpäädyssä on ajoittaa vaikeaa pysyä kaarella edessä. Rice, kolmonen. Ei sentä. Rashida Tibilla pystyyn ja tässä välissä on Lindalotta Lehtoran. Päädystä jatketaan. Tibilla. Kuisma. Leipäs lähdekään, ja mutta lähtee heittoharrautuksen myötä askel rike. Ja Sarah Twinalle menetys. Lehtora. Pyytää, että Roosa Lehtoralta vapautuisi. Roosa Lehtoralta hyppäri ei juppu. Sarah Twinalle pipallus. Twina haastaa korille ja menettää. Oravakangas katsoo optioitaan ja syöttää pallon suoraan Twinalle. Taylor Deer, kori, hyvä virhe kaupan päälle. Tämä oli tavallaan hölmö väliin tulla kyllä Oravakankaalta ja se on hänen kolmas henkilökohtainen. Kentälle tulossa Vehkaaho, korvaako nimenomaan Oravakankaan? Kyllä, juuri näin. Ero kaventuu neljään ja Taylor Deerillä on mahdollisuus kaventaa tuo ero jo kolmeen. Deer. Deer. Onnistuu. Eroa kolme. Vehkaa. Ricen kautta kääntämään Roosa Lehtoranta screenaa. Lindalotta Lehtorannan. Lehtoranta kolmonen ilmaan screenin takaa. Kolmonen takaa rautaa. Levypallo nappaa Taylor Deer. Deer etu kentälle. Vehkaa vastassa. Deer. Rullaavalle Tsimbelalle. Rashida Tsimbela. Kori hyvä ja jälleen kerran bonusvapari päälle. Mahdollisuus tasoittaa ottelu viivalta 55. Todella paljon näitä niin kutsuttuja raneja nähty. Pisteputkia, hyviä jaksoja molemmilla joukkueilla. Tsimbela tasoittaa ottelu. 16 minuuttia ensimmäistä finaalia ainakin jäljellä. Orehova laitaan Vehkaaho. Vehkaaho peittiin. Ja hänen vuoronsa matkalla vapaa hitto viivalla. Hyvä oikea käden haasto. Rikkonut pelaaja siis Salovaara. Ensimmäinen ilmainen pohjaan. Toinen vielä. Näin. Vaparit säkkiin ja Pekka ottaa johdon takaisin itselleen. Tsimbela. Ja väärä skriini.
virheen tekijänä lopulta Salovaara. Rokkanen ja Davenport palaavat kentälle. Davenport vihdoin, mutta häntä siis rasittaa nuo kolme virhettä. Korjaus muuten hetki sitten, että Oravakankaalle ei tullut suinkaan kolmatta virhettä. Se virhe taisi mennä Uuden Hovalle, joka tapauksessa Oravakankaalla siis kaksi virhettä. Salovaaralla ja Davenportilla nyt siis kolme. Davenport. Oreho katsoo, kun Rokkasta screenataan Rokkanen korin altaa, mutta viimeistely ontuu. Tuina levy pallossa. Näin haastaa upeasti Sarah Tuina korille asti. Aikalisä tähän väliin, tuo aikalisä Pekka. Pekan johto siis kaksi pistettä. 5:26 ottelu kolmatta jaksoa jäljellä. Taas kolmannella jaksolla tosiaan hyviä jaksoja molemmilla, mutta nyt siis Pekka kahden pisteen johdossa. Tuina kuitenkin matkalla vapaaheittoviivalle. Tuina jo 20 pistettä, Orehova vuorostaan Pekan paras. Pisteiden tekijä 18 pistettä. Rokkanen ja Davenport 12 molemmille. Tuina viiva. Ensimmäinen pohjaan. Ja toinen vielä. 22 pistettä Sarah Tuina. Lehka. Kallon kanssa. Davenport tarjoilee horn screenia. Sielläkin Davenport poppaa. Davenport heittää. Davenport ei juppua. Levy pallon hakee Rashida Tembella. Tembella. Ulos. Tuina. Kolmonen. Kyllä vain! Kolmattorit johtaa! Kolmas jakso puolessa välissä. Sarah Tuina 25 pistettä. Davenport. Rokkanen käyttää tyhjällä screenia. Davenport korin. Sarah Tuina torjuu. Sarah Tuina joka paikassa tällä hetkellä. Päätyrajaa Pekka. Lehtonen odottaa Davenportin screeniä. Screeniä kuitenkaan osuu ja hyvin kuistettu screeni murtaa. Nyt osuu Davenportin screeniä. Se avaakin leijan paikan. Erinomainen reagointi Davenportilta. Ensimmäistä screeniä yrittää slipata. Kovotret ei reagoi, joten osutaan sitten screeniä ja saadaan itselle leijan. Tembella. Kaarelle. Sandell. Ei. Rokkanen jää vähän keräilemään rojujaan kontaktin jälkeen, mutta kaikki ok. Palaa hyökkäysalueelle Lehtoranta. Taaksepäin. Kolmonen ilmaan. Kolmonen pohjaan! Kukapas muu kuin Orehova. Kaaren takaa hänen 21. piste tänään. Kolmonen Orehovalle siis 5:56. Nyt kaaren takaa Sandell ei pysty vastaamaan omalla kolmosella. Ja sen jälkeen rikkoo Sarah Tuina. Toinen henkilökohtainen Tuinalle kolmas joukkueen virhe. Shaquille palaa parketille. Korvaa kentällä Uuden Hovan. Lehtoranta, Singola hyökkäystä. Viisi ylös. Rokkanen. Tyhjälaide palloskriini tarjoaa Davenport. Davenport ei lähde vielä ratkaisemaan pallon Ricelle. Rice vastaan Tembella. Tembella hyvää käsien käyttää pallon Tembellan kautta yli. 8 sekuntia jää kelloon.
Siitä päätyrajaa avaamaan Rokkanen. Rokkanen. Lehtoran. Lehtoran. Flouteriin. Ei jumpua. Timbill. Pelaa pallon Tuinaleen. Tuinaa rikotaan neljäs joukkueen virhe. Ei ollut heittotilanteessa päätyrajaa. Kouvotta Retsalovaara palaa parkitille korvaa Kaisa Kuisman. Kenelläkään muulla Kouvottaren pelaajilla ei siis kaksi numeroista pistesaldoa, mutta Tuinalla 25. Sandell. Korinalle Sarah Tuinaa vastaan Sara Rokkanen. Rokkanen pysäyttää. Rokkanen levy pallossa. Rokkanen pallo eteenpäin. Ricen kautta pallo käännetään Rokkaselle. Taas tyhjällä palloskriini hakka keskelle kenttää. Hyvä löytö Rokkaselta. Ja Jakira Rice onnistuu. Rice tuplaa Pekan johdon. Timbell. Tilaa annetaan, joten hän ottaa hypärin, mutta se hypäri takarautaan. Rice jättää pallon lehtoradalle. Davenportin screen. Rice. Hypäri ilmaan. Hypäri pohjaan. Jakira Rice. Ja eroa 6. Yksi sivu on Kouvottarien hyökkäys. Pallo poppii sen jälkeen downscreen, mutta kun downscreen ei puolusta kunnolla, niin Tuina vain poppaa kulmaan. Pallo käännetään toiseen, laittaa Salovaaralle. Salovaara pyörähtää, haastaa, heittää pallo pelkkään levyyn. Hieno puolustus Pekka. Davenport. Lindalotta Lehtoran. Pekka Aho sisään. Davenport. Hieno liike, mutta viimeistely ei onnistu. Salovaara puolustus riittävää. Tuina hakee Sandelli. Ahtaaksi menee. Sandell saa kuitenkin pallon joutunut lopulta. Sen pelalle ja hänetä läpsäisee Rice pallon irti. Tier ja Kuisma tulossa kentälle ja kentälle palaamassa myöskin Pekalta Salminen. Kuisma avaamaan päät. Kuisma jättää pallon Deerille. Näin haastaa Taylor Deer. Taylor Deerin hyppäri on märkä. Sukkarasäkkiin Taylor Deer. Ja eroa 4. 100 sekuntia kolmatta jaksoa jälleen. Rokkanen menettää hyvää käsiä käyttää Sandellilta. Sandell saa pienen puujalan toiseen kenttä päätyy. Annet sen pelaa. Rokkanen. Ja lähellä menetystä taas Pekka Deer käsineen välissä. Lehtoran käyttämään Salmisen screeniä. Lehtoranta katsoo optiota. Rice nousee. Rice sisään Salmiselle. Salminen peruuttaa kuitenkin ulos. Ahtaa sen tilan. Yrittää syöttää pallon Rokkaselle. Ja riistossa Kouvottaret nimenomaan Salovaara. Salovaara taakse. Hypäri ilmaa vähän uskii. Ei. Viimeinen minuutti kolmannelta jaksolta käyntiin. Rice. Vehkaa. Takaisin Lehtorannalle, Espanja palloskriini action. Siitä ei kuitenkaan aukea. Kolme pisteen paikkaa, eikä leijappi aukeaa kuitenkin puolimatkan hyppyheitto, joka Lehtorannalta ohi. Pallo kulmaan Vehkaaho kolmoseen, ei. Tsempella levy pallossa, 12 sekuntia eroa hyökkäys ja pelikellon välillä. Deer meinaa menettää, saa kuitenkin pidettyä pallo kentällään, kunnes Vehkaaho tulee läpsäisemään pallon sivusta yli. Hyökkäysaikaa siis 16. Rajaa avaamaan Kuisma. Kaisa Kuisma, Rashida Tsembella. Tsembella takaisin Deer. Vehkaaho vastas. Hyökkäys aikaa 10. Deer. Hieno inout, harhautus ja haasto kohti korjaa, mutta hyvä puolustus Rice. Rice on kuitenkin päätyrän päällä. Hyökkäys aikaa jää 6.
Päädystä avaamaan Kuisma. Kaisa Kuisma katsoo, kun Salovaara leikkaa korille. Hän löytää Ricein. Rice haastaa ja Rice torjuu. Tai mikäkin Deer haastaa. Rice torjuu. Deer ei onnistu toistakaan paikasta. Toiseen kenttä päätyy Vehkaaho. Hyvä skriini Salmiselta Vehkaaho. Floutteri ei. Levypallo vielä Vehkaaho. Rokkanen. Linda Lotta Lehtorantain. Kolme jaksoa pelattu. Pekan johto 2 pistettä. Viimeiselle jaksolle tiukkaa kyllä ollut, vaikka molemmilla joukkueilla on hyviä pisteputkia keräytynyt. Kouvottaneet ottaa pisteen kiinni tämän jakson aikana ja kaventaa eron 3 pisteestä 2. 10 minuuttia otteluaikaa jäljellä tästä naisten korisliigan ensimmäisestä finaaliottelusta. 3 voittoa vaaditaan mestaruuteen. Tässä vasta ensimmäinen mahdollisesta jopa 5 ottelusta. Kymmenen minuuttia otteluaikaa jäljellä. Salovaara sivuraja avaamaan. Taylor Deer pallo tuomaan ylös. Deer. Tuplapallo screenistä. Kouvot pelaa paljon, sen jälkeen itse asiassa juostaa vielä 2 kappaletta pallottomia screenejä, niin kutsutut stagger screenit. Kaisa Kuismalle, Kuisma ulos. Tweena, hyökkäysaikaa 7, Tweena ulos, 3 ilmaan, pohjaan! Vähän uski naulaa ja vie Kouvottaret jälleen johtoon. Lehtoranta, Rokkanen, Orehova, Davenport ja Roosa Lehtoranta on Pekka viisikko. Sara Rokkanen screen olemassa pallottomana ja lopulta pallo Davenportille sisään. Davenport meinaa syyllistyä äsken rikkeeseen, syyllistyy kuitenkin menetykseen. Kaisa Kuisma toiseen kenttä päätyy Kuisma. Ja virheessä Lindalotto Lehtoranta. Kouvottaret viisikko, Sarah Tweena, Taylor Deer sekä myöskin Elli Salovaara ja Henrikka Vähäuski siis. Viima oli nyt siis Kais Kuisma. Kuisma ensimmäinen takaraudan kautta pohjaan. Toinen vielä. Kuisma ei onnistu toisessa. Rokkanen. Lehtoranta. Tää pallo Davenportille, Davenport. Roosa Lehtoranta, pieni pykähdys. Ja Deer, hänen mielestään laillinen torjunta. Roosa Lehtoranta viivalla. Siinä tilanne uudestaan. No, tämä on klassinen, että Pohjois-Amerikan säännöillä tuo ei olisi ollut virhe, mutta FIBA-säännössä kyllä, vaikka ensiksi osutaan palloon, niin sen jälkeen tulee osumaan käsi varteen, joten ehdoton virhe. Toinen vielä Roosa Lehtoranta, mahdollisuus tasoittaa ottelu. Näin. Pelitasa 68. Palloa ei pelatakaan sisään, vaan pelataan laitaan lopulta Tweenalle. Tweena. Taitava viimeistely. Ja riistossa vielä Kouvottaret. Pekka huolimaton takakentällä. Toinen kerta tänään. Deer. Palauttaa pallon Tweenalle. Tweenan 3. No totta kai! 30 pistettä Sarah Tweena. Davenport. Orehova. Lehtoranta. Vastassa Vähäuski. Roosa Lehtoranta. Ei onnistu. Orehova kuitenkin hyökkäyslevypalloja korjaamassa ja viimeistelemässä. Ja näin tuo ero taas kaventuu 3. Deer. Kuisma. Ulos. Tweena hyppyttää Roosa Lehtorantaa. Roosa Lehtoranta rikkoo ja korin alla sitten pieni kontakti Sara Rokkasen ja Sarah Tweenan välillä.
Viina saa sinne osuman kylkeensä, mutta kaikki ilmeisesti ok. Päädystä jatketaan. Viina tuota päätyrajaa avaamaan. Queen. Pallo Timbellalle. Timbella ulos. Kaisa Kuisma katsoo optioita. Löytää Dearin. Taylor Dear. Kyllä vain! Taylor Dearin kolmonen tuplaa kolmottarien johdon. Pekka käyttää toisen aikalisänsä jo tälle puoliskolle. 70-76. On tämä hurja ryhmä ja sisukas ryhmä tämä kolmottarien joukkue. Paperilla Pekalla on käsittämättömän laaja materiaali. On myös Kouvottarillakin todella paljon laatua tässä joukkueessa. Ei mitään pelaajilta pois heidän taidoistaan, mutta aina kun näyttää siltä, että Pekka olisi ottamassa peliä haltuun, niin niin vain Kouvottareet löytää uutta sisua ja uusia keinoja nousta peliin mukaan ja nousta nyt myöskin johtoon. Eroa 6. Seitsemän 37 otteluaikaa jäljellä. Pekka pallo takakentältä Ore Hovaa kentällä yhdessä Davenportin, Roosa Lehtorannan, Sara Rokkasen ja Linda Lotta Lehtorannan kanssa. Kuinka pitkään Ricea pidetään penkillä? Rice tänään vain 6 pistettä. Plus miinus näyttää nollaa. Roosa Lehtorannalla plus miinus muuten miinus 12. Kolmonen ilman Ore Hova tällä kertaa ohi. Levy pallo Taylor Dear. Taylor Dearin plus miinus muuten plus 13, sama kuin Kaisa Kuismalla ottelun parhaan luvun. Taylor Dear. Rashida Timbella. Pallon haluaa itselleen Sarah Tweena. Tweena vastaan Davenport. Hyväri ilmaan, hyväri pohjaan! Sarah Tweena 32 pistettä! Käsittämätöntä dominointia. Roosa Lehtoranta Ore Hovalle. Takaoveen Lindalotta Lehtoranta. Pallo Naomi Davenportille. Davenport taidokas viimeistely. Hyvin saa Davenport aseman hartiansa Sarah Tweenan rintakehän kiinni ja sitä myötä myöskin tilaa oikean käden viimeistelylle. Tweena. Vastaan Rokkanen. Tweena tullaan tuplaamaan. Pallo ulos. Kolmon ilmaa Salovaaraa rautoihin. Hyökkäys levypalloa. Rashida Timbella. Ja virheessä Ore Hova. Toinen henkilökohtainen Ore Hovalle, joka siis toiseksi paras pisteiden tekijä tänään ollut 23 pisteellään. Rashida Timbella. Kaksi isoa vapaa heittoa. Davenport huiliin, Shakira Rice nyt siis kentällä. Ensimmäinen kuitenkin Tibellalta raudoista pihalle. Toinen vielä. Timbella näin. Lehtorata signaloi hyökkäystä. Moody kuuntelee penkin taavit taakseen, että mitä hyökkäys sieltä on tulossa. Lindelotta Lehtorantaa Roosa Lehtorannalle. Kolmen liftin pallosviintila niin sanotusti, eli Roosa Lehtorannalle täysin vapaa. Tuo sivuraja, minne hän screenin käyttää, kaikki muut kolme pelaajaa olivat toisella puolella, kun Sara Rokkanen ei pitkä levypallo. Palo muuta sivurajan yli ja joukkueen puolustus levypallo Kouvottaren. Timbella. Sarah Tweenalle. Tweena ojentaa pallon takaisin Dearille ja sanoo sinne jotain perään. En tiedä, oliko joku erimielisyys, että miten tätä lähdetään pelaamaan. Timbella. Pallo ulos. Kolmonen ilman. Pohjaan! No nyt onnistuu Salovaara ja kasvattaa Kouvottarien johdon jo 10 pisteeseen.
Lindell ottaa Lehtoranta sisään. Orehova. Rokkanen. Postiin kohti Rice ja Rice ei kuitenkaan saa palloa kiinni ja hänen kauttaan pallo yli. Pakko sanoa kyllä, että se dominointi, mikä Shakira Riceilta nähtiin viime kaudella, niin, ja nimenomaan viime kauden finaaleissa, niin siitä ollaan kyllä kaukana oltu tänään. Ja tavallaan oltu näissä pudotuspeleissä myös. Beer. Kaisa Puisto. Takaa oveen Taylor Deer, saa vaan tilaa Zimbillalle. Zimbilla handoffilla takaisin Kaisa Kuismalle. Rashida Zimbilla korille. Ei virhettä, peli jatkuu. Ei onnistu Rashida Zimbilla vieläkään. Hyökkäys läpi pallo Tuina, hyökkäys aikaa 4. Tuina haastaa kaatuva hypäri ilmaan! Ja pohjaan! 34 pistettä Sarah Tuina. Roosa Lehtorantaa rikkoo Taylor Deer, toinen joukkue virhe vasta Kouvottarille. Freemoodik palaa kentälle, korvaa kentälle Taylor Deerin. Roosa Lehtoranta sivuraja avaamaan. Rice. Lindalotta Lehtoranta. Rice Green. Lehtoranta. Hakee Ricea, mutta riistossa Kaisa Kuismaa ja sen jälkeen Shakira Rice rikkoo. Neljäs joukkuevire Pekalle, kolmas henkilökohtainen Shakira Ricelle. Tweena. Zimbilla. Näin haastaa Sarah Tuina ja haastaa itsensä viivalle. Uskomaton ensimmäinen kamppailu Sarah Zimbillalta. Tai Sarah Tuinalta pikemminkin. Jolla siis 34 pistettä kohta mahdollista 35 ja jopa 36 pistettä. Ensimmäinen vapari kuitenkin raudoista pihalle. Edelleen Kouvottarilla matkaa kyllä tämän avausvoiton nappaamiseen, mutta Tuina on kyllä oman panoksensa antanut, kun Tuina kyllä. Ero 11, Kouvottarin suuri jo. Vehkaa. Roosa Lehtoranta. Roosa Lehtoranta ulos. Lindalotta Lehtoranta, Shakira Rice tarjolle screen. Lindalotta Lehtoranta kuitenkin tunneli ajoa, mutta layuppi on tuu. Rashida Zimbilla. Päätyn asti. Ja näin! Pekan viimeinen aika lisää Kouvottareet. Venyttää johdon 15. 4-14 otteluaikaa jäljellä. Ja näin alkaa Kouvottaret kannustustakin kuulumaan entistä enemmän. No, kyllä se Pekan huutojakin kuuluu vaikka millä mitalla. Mutta totta kai. Meininki kuuluukin olla hurja, kun finaaleja pelataan, mutta se vielä, että tämä on derbyfinaali, tekee tästä kyllä entistä herkullisemman. Otteluaikaa jäljellä. Sarah Tuinalla myöskin tosiaan 35 pisteen lisäksi niin 9 levypalloa ja 3 koridohtoretta syöttöä ja torjuntaa. Häntä on rikottu 7 kertaa levypallon päässä. Tosiaan aika hurjastaa tupla-tuplasta, kun Shakira Rice. Ylikäs kaatuva hyppyheitto pohjaan, eroa 13. Tuina.
haastaa päätyyn. Hyvin puolustaa Roosa Lehtorantaa. Näyttääkö Pekka tässä paikan? Kyllä vain. Tsimbella. Hyvä ilmaan. Hyvä pohjaan. Rashida Tsimbella. Vaikeuksia päätörojen avaamisen kanssa. Pallo pomppaa ja päätöroja avausta takaisin kentälle. No ei sinne mitään. Uusi yritys. Näin päästään jatkamaan. Orehova. Lehtora. Rice. Roosa Lehtora antaa takarautaa. Shakir Rice hyökkää levy pallossa, mutta Taylor Deer käy riistämässä. Deer. Hyvä löytö. Salovaara. Ei. Orehova levy pallossa. Pekka nopeassa hyökkäys. Roosa Lehtoranta. Lindalotta Lehtoranta ei löydä viimeistelytilaa, vaan kuljettaa pallon ulos. Palloa sisään Orehova. Orehova. Hyvä viimeistely haku, mutta ei kaivattua lopputulosta. Tsimbella. Taylor Deer näyttää, että viisi ylös. Tsimbella. Salovaara. Kuisma. Kaisa Kuisma! Kovattaret matkalla vakuuttavaan avausvoittoon tässä finaalisarjassa. Eroa 18. Lehtoranta. Ja mikä tilanne? Ilmeisesti verta on paidassa. Ja sen takia Kuina varmistettiin, että ei kai verta vuoda. Rice ja nimenomaan Roosa Lehtoranta vaihtoon. Sara Rokkanen ja Davenport palaavat kentälle. Rokkanen Davenportin kautta Lindalotta Lehtorannalla. Lehtoranta jättää pallon Rokkaselle. Rokkanen sisään Davenport. Ei onnistu. Rashida Tsimbella levy pallossa. Deer. Kuisma kautta laitaan Tuina. Tuina odottaa, että Deer vapautuisi Tsimbellan screenistä. Tämä viisi ylös hyökkäys jälleen. Tsimbella pallo screeniin. Se fännätään, eli ei päästä käyttämään ollenkaan. Deer, 3 sekuntia aikaa. Tsimbella ei sentään. Ja levypalloa läpsäistään aina Rokkaselle asti. Rokkanen. Lehtorannan kautta Orehovalle. Orehovaa vuorostaan vehkaa. Oli hyvä löytää Orehovaa korin alta. Hyvä ilta hänelläkin. 25 pistettä. Sarah Tuina vaihtoo 35 pisteen esitys tähän avausfinaaliin. Ei oteta riskejä, että vaikka loukkaantuminen voisi tulla Sarah Tuinalla myöskin lopulta. Nuo 10 levypalloa tuli kasaan. Tehokkuusluku 40. Taylor Deer. Kuluttaa kelloa niin kuin pitää, kun ero on 16 pistettä ja vain reilu minuutti otteluaikaa jäljellä. Deer. Takaoven. Tsimbella. Ei. Hyvä apusa Rokkaselta. Davenport pystyy. Norehova. Lindalotta Lehtoranta katsoo, mitä tarjolla. Sara Rokkanen. Pallo. Vehkaaholle. Vehkaaho. Kolmannen ilmaan. Kolmannen rautoihin. Rashida Tsimbella levy pallossa. Tsimbella etukentälle Taylor Deer ja Tsimbella ja leijapin. Johto on 18. Tämä saattaa olla tämän Pekan mestaruusputken kovin haasto. Tämä Kouvuttaret joukkue ei onnistu. Rokkanen. Ja sen jälkeen rikkoo Orehova. Joukkueen virhe täynnä. Orehova menee pyyttämään anteeksi Taylor Deeria. Ja Deer vapaa heitto viivalle. Saa ilmeisesti osuman kasvoihin. Taylor Deer venyttämään johtoa mahdollisesti 20 pisteeseen. Deer, ensimmäinen rautoihin. Toinen vielä.
third year. Ja ero 19. Kolme voittoa tarvitaan, sillä ei ole väliä kuinka paljon tämän ensimmäisen ottelun voittaa, mutta esitys oli Kouvottarilta kyllä vakuuttava, erityisesti tietenkin tämä päätös jakson dominointiin. Ja pakkohan Pekan on jotain keksiä Seren Tweenan puolustamiseksi. Tänään aivan omaa luokkaansa oli Seren Tweena ja Kouvottaret nappaa seurahistorian ensimmäisen finaalivoittonsa. Mutta matka mestaruuteen on vielä pitkään, kaksi voittoa tässä vaaditaan. Vielä viimeisen sekunnin heittoa Deer. Osuuko rautoihin? Ilmeisesti ei, ja näin pitää vielä pallo syöttää kentälle. Näin peli on sitten ohi. Näin ottelu päättyy. Loppuluvut. Stevenko Areenalla Pekka 78, Kouvottaret 95. Neljännen perättäisen mestaruuden metsästys ei ala Pekalta ainakaan tänään vielä kovin vakuuttavasti toki. Lopullinen ero oli kuitenkin käytännössä vain tämä viimeinen jakso, joka lopulta Kouvottarille pistein 12-31. Pekahan lähti kahden pisteen johtoasemasta tälle päätöskympille ja sen jälkeen peli sitten romahti tai Kouvottaret löysi täydellisen hurmoksen, jommin kummin tai molemmat. Seren Tweena ansaitusti paras pelaaja tänään Kouvottarilta. On taas vuorostaan pieneen, että Orehova oli oman joukkueensa paras. Orehovakin 25 pistettä, hänen hurja heittopäivä ei kuitenkaan tuonut voittoa, kun vastustajalla oli vielä jäätävämmän pelin pelannut Seren Tweena.